Moros on. Tervetuloa uuden Vilmin pariin. Turetaan kokkailuhommiin. Tekastaan perheelle parin päivän eväät ja tekastaan tuommoista kanakiusausta. Ei meekö mua hullu minuutti, kun laitetaan uuniin ja tunti sitten uunissa. Ja on muuten pojat hyvää ruokaa. Perus arkiruokaa. Kaikki tykkää. Ei muuta kuin lähdetään hommiin. Dodi. Sitten ihan ensimmäisenä laitetaan uuni lämpiämään 200 ja sitten laitetaan pannu lämpiämään. Lapsilukot näköjään päällä, niin ei mennä lähteä. Pannu lämpiämään tuohon ja otetaan tuosta voita. Voihan on parasta paistamiseen. Pakkohan sitä ei ole käyttää, mutta tästä pikkusen olla. Tulee vähän ehkä makuakin sitten. Ja sitten varsinkin kun on tommonen ei enää niin hyvä pannu, niin ei tartu sitten nuo kyklingit siihen kiinni. Tosiaan tästä nyt ensin lämmäytetään. Koitella, että sullaa tuo voi vähän tuonne ja kanat on tosiaan nostanut huoneen lämpöön noin puoli tuntia ennen kokkaamista, niin ne kerkiää vähän lämmetä ja jänniä nämä kanasuikaleet. Päiväys on 3 päivän päästä ja nyt jo haisee ihan pierulle kun tuo aukaisee tuon paketin ja monethan saattaisi luulla, että se ei ole ihan tervettä, mutta kyllä tämä vielä ihan tervettä on. Tähän ei tosiaan tarvi tähän evääseen mitään muuta kuin pari pakettia kannaa ja sitten 1,5 kiloa perunasipulisekoitusta ja ne sitten lyödään kerman kanssa uuniin, niin se on sitten siinä. Todella helppoa ja hyvää ruokaa. Todella vähän rapisee, että kaivelen niitä perunasipulipusseja valmiiksi. Me on tykätty käyttää tämmösiä Apetiitin kotimainen perunasipulisekoitus. Löytyy myös sitä halvempaakin versiota S-kaupoista sun muista. Mutta ennen käytettiin niitä ja yhden kerran vahingossa testattiin sitten tuota Apetiitin versiota, niin tuo oli huomattavasti parempaa. Ne ei jää niin koviksi ne perunat sitten siinä, niin sen takia se on parempaa. Tosiaan tässä ruskitellaan nämä kanat pannulla vaan valmiiksi ja se oikeastaan sen kummempaa sitten oo. Isoin aika tässä valmistuksessa menee varmasti tässä kananpaistossa. Tässä maustamisessahan on varmasti monta toimikuntaa. Jotkut tykkää maustaa vasta sitten, kun lihat on kypsynyt, mutta mä oon itse vähän jauhelihan ja kanan kanssa vähän silleen, että mä maustan heti melkein saman tien, kun on pannulle laittanut, niin suurimmaksi osaksi. Tää nyt menee ensin valkosipulijauhetta. Sitten laitetaan
mustaa pippuria. Noin vähän se. Ja sitten laitetaan paprikajauhetta. Noin. Ja sitten meikäläisen mielestä kanalle tärkein mauste niin on broilerimauste. Ja ei lisätyllä suolella totta kai. Niin tässä maustamisessa varmasti monta toimikuntaa löytyy, että osa paistaa, laittaa tälleen niin kuin minäkin ja osa laittaa sitten varmasti sitten siinä vaiheessa, kun on käytännössä niin kuin paistettu jo tämä liha. Hän saattaa jotkut sanoa, että mausteet sitten pallaa tuohon pannulle, mutta en minä ainakaan ole huomannut, että se makkuun niinkään vaikuttaa, että ehkä enemmänkin paremman makusta tulee, kun tälleen laittaa heti kärkeen tuo mauste. Sitten laitetaan vielä lopuksi vähän pikkusen suolaa. Mä ei oikeastaan muuta maustetta tarvitse tähän sinänsä, että mä sitten lyön tämä kanakiusauksen on ruukannut tehdä silleen, että mä erillä tavalla verrattuna muihin kiusauksiin, että mä paistan tuo kanaan, niin mä laitan sitten siihen tähän pannulle jo vähän kermaa ja yhden kanaliemikuutio. Niin tulee sitten hyvä. Noin pikkuhiljaa alkaa olleen kanat kypsänä. Niin tää vähän höykää pienemmälle tuolta. Tosiaankin yksi kanaliemikuutio vielä tuonne muhimaan ja sitten käytännössä kaikkiin ruokiin laitan vähän sen niin tummaa siirappia pikku lorraus. Niin saadaan sille makkeutustakin vähän tuohon ruokaan, että ruokosokeri on varmasti kans ihan ajaa sama asia ja miksei ihan ruokasokerikin varmasti, että kunhan saa vähän makkeutta siihen evääseen. Löytyy se hapokkuus, makkeus ja suolaisuus ruoasta, niin silloinhan se yleensä maistuu ruoka hyvältä. Sitten käytetään kuule kermaa tänne. Mä käytän, jos ei tavallista ruokakermaa käytä, niin sitten hyvin useasti käytän ihan perus vispikermaa. Vispikermaa siksi, että mä ruukaan tehdä paljon marjarahkoja ja rahkoja yleensäkin, niin niihin tulee käytettyä. Meillä menee rahkoihin niin 6 desiä vähintään kermaa viikossa. Niin siksi on ostettu tommonen litran paketti sitten. Kermaa, niin se on hyvä. On vähän pienemmälle sen ei tarvi kauheasti siinä muhia. Noin, se on oikeastaan se suurin työ on jo tehty, että sitten ruvetaan laittaa tuohon vuokaa sitten siirrytäänpä vähän näkymää teille sitten tuohon. Tosiaankin ihan vaan perunasipulisekoitukset tuonne vuokaan. Monethan
sanoi, että pitäisi voidella tuo vuoka, mutta en minä ainakaan ole huomannut että sille mitenkään eroa, että ihan samalla tavalla. Ehkä se johtuu siitä, että tuo kerma on sen verran rasvasta, että se ei sitten niinkään tartu, vaikka se vähän kyrvähtää tuohon reunaan. Noin. Sitten nyt näihin maustetaan niin ihan pikkasen pippuria. Sitten valkosipuli jauhetta. Ja sitten suola. Noin puolet laittoin nyt tuohon noista perunasipulisekoituksista. Ja nyt sitten tämä kanahärväke lyön tähän päälle ja loput sitten tuosta perunasipulin systeemistä tuohon päälle ja ei muuta kuin uuni, kermat ja uuni. Tämä on kyllä semmoista evästä, että tämä maistuu meidän perheessä niin kaikille oikeastaan. Että kaikki tykkää, kukaan ei silleen nirsoile, että en syö, että lapsista tahtoo olla aina monesti, että eväät on vähän semmoisia, että jollekin ne ei sitten maistu, mutta tämä on semmoinen, että tämä kyllä maistuu kaikille, että kaikki tykkää tästä. Ja tämä on helppo tehdä, tässä ei mene kauan aikaa, kun tämä lyö uuni. Tietenkin oikeastikin niin parhaamman makustahan tästä tulisi, kun nuo perunat tekisi itse suikalois, mutta en minä tiedä, onko se niin vaivansa värtti sitten loppujen lopuksi. Menee kumminkin sitten melkein yhtä kauan aikaa, mitä sitten tämä ruoka on vielä uunissakin. Sitten tähän vielä kermat päälle, semmoinen 6 desiä. 6 desiä ei ihan 6 desiä, tähän mä puhun, 4 desiä. Siihen laitetaan sille sopivasti. Sopivasti sitä kermaa. Katsoo vähän, että se sitten kun rupeaa näkyy tuossa muuassa, niin suurin piirtein ei ihan puolessa välissä. 1/4 välissä rupeaa näkyy se nesteraja, niin se on ihan hyvä sitten. Noin. Siinä on varmaan semmonen 5 desiä, oisko. Ja sitähän voi vähän ehkä lisätä sitten puolessa välissä, jos tuntuu, mutta en minä tiedä, tarviiko sitä. No, se on sitten siinä. Tämä koko kommeus sitten nakataan uuniin ja puoli tuntia ensin 200 asteessa ja sitten viimeinen puoli tuntia kiertoilmalla 200, niin tulee hyvä. Katsotaanpa sitten, kun hämmäytetään puolen tunnin päästä. Se on ensimmäinen puoli tuntia mennyt, niin otetaanpa uunista pois ja hämmäytetään ympäri. Nestettä ainakin näyttäisi olevan ihan riittävästi. Riittävästi ainakin, jos ei vähän ehkä jopa liikaakin, mutta kyllä se siltä vielä vähän vettäytyy. Paistellaan loppuun asti. Kato, kun rupettiin sokkeenkin vielä. Pitkin pöytiä mennään. Noin. Ja sitten takas uuniin ja 30 minuuttia vielä. No niin, nyt on eväs valmis.
On pojat muuten täydellinen. Täydellinen lopputulos. Ei muuta kuin lyödään lautaselle ja ruvetaan syömään. Niin, nyt on vähän aikaa volio alla vetäytynyt. Niin voidaan ruveta lappaan lautaselle päästä. On muuten aika herkun näköistä. Siinä se nyt olisi valmis annos. Ei muuta kuin lähdetäänpä. Onko hyvä? On pojat hyvä. Suolaa voisi napsu olla omaa makkua enemmän, mutta meilläkin noita lapsia on syömänsä, niin paremmasti niin voi itse lisätä tuohon, jos haluaa. Oikein hyvä. Ei muuta kuin käydään pistää kanavatilauksen ja käy kommentoimassa, että mennäänkö testiin.